Mahdollisuuksista nyt ainakin sen verran, että musta niinku oppilaat on edelleen tosi kivoja. Siis musta on kiva tehdä nuorten parissa töitä, koska te olette kuitenkin niinku usein vähän sellaisia iloisia ja fiksuja ja en mä tiedä, ennakkoluulottomiakin monissa asioissa. Ja ehkä haasteena tietysti aina, että onko meillä niinku tarpeeksi resursseja, että onko rahaa. Meillä nyt teki opetusryhmät on aika isoja. Et tietysti jos olisi pienempiä luokkia esimerkiksi, niin olisi varmasti niinku parempi rauha sitten opiskella asioita. Että mäkin voisin paremmin, mun riittäisi aikaa jokaiselle oppilaalle vähän enemmän. Ryhmät olisi ehkä vähän rauhallisempia ja se oppiminen olisi niinku helpompaa ja tilanteet niinku rauhallisempia. Niin se on aina, että opettajan hommissa niinku kiire ja sitten se, niinku, että sulla on tosi paljon oppilaita, niin ne on niinku kaikkein rasittavimmat jutut, että on tosi tiukka aikataulu ja sitten liian isot ryhmät, niin ne on varmaan jatkossakin isoimmat haasteet. Ja sitten tietysti se, että malttaako nuoriso sitten opiskella. Et nyt musta vähän esimerkiksi toi sosiaalinen media selvästi vähän tuo sellaiset, että ei maltata esimerkiksi lukea kirjoja tai niinku ihan romaaneja tai sitten oppikirjojakaan oikein. Niinku, että pitää niinku erikseen mainita asiasta ehkä enemmän kuin aikaisemmin. Atte Harjanteen luokkahan oli toi Olavi Niskasen luokka. Siellä oli 17 poikaa ja pari tyttöä ja sitten oltiin parakis, kun täällä oli remontti. Niin nämä veijarithan nyt oli tehnyt sellaisen homman, että ne oli kasannut sinne sisäpuolelle hirveän määrän pulpetteja oven eteen. Ja sitten kun mä ajattelin, että mitä tää nyt kun ei aukee. Ja sitten oli painanut sitten tietenkin ikkunasta ulos ja hirveän hauskaa, kun mä siellä yritän rynnistää sinne ovesta. Ja mä olin ihan raivona, mutta olihan se hauska pila. Että ei siinä mitään. Sitten Sylvarsa jälkkää siinä ja sitten mä jaoin karkkiin niille siinä että istunnossa, että pojat on poikia. Tämä on muuttunut sillä tavalla, niin kun mulla on itsellä kouluikäinen tytär ja sitten mulla on kummeja ja tälleen näin. Niin kyllä mä niin havainnoin tämmöisen tosi suuren asian, niin kun, että kontrollointi ja vapauden pieneneminen on niin kasvanut. Kyllä meillä oli tosi vapaata se. Niin esimerkiksi me Välkällä mentiin, minne me haluttiin, eikä kukaan tavallaan kysynyt, ei ollut mitään Vilmaa. Jos jotain tapahtui, niin se jäi salaisuus. Ja siinä on hyvää ja huonoa, mutta ehdottomasti, koska mä oon luonteeltaan semmoinen hyvin vapaudenjanoinen, niin mulle se oli tosi kivaa, että mulla oli semmoinen olo, että mä tunsin itteni täällä tosi hyväksytyksi, mutta myös tosi vapaaksi. Meillä oli tietysti joku reissuvihko, mihin kirjoitettiin, jos on ollut tuhma tai jotain. Ja kukaan ei ikinä lukenut sitä vihkoa. Mä tyyliin kävin siellä itse jotain dialogia itseni kanssa. Että olen ollut tuhma. Miksi? Koska olen vapaa! Meillä oli niinku I-luokka ja me taisi olla 15 poikaa, 3 tyttöä. Se oli aika pieni luokka ja aika oma henkilönsä sitten. Niin erilaisia kommelluksia siinä sitten matkan varrella varmaan sattuu, jota jotkut opettajatkin saattaa vielä muistella. Ennen kaikkea suosikin muisto on se, että mulla on vielä ne Freddit, kenen kanssa mä muistelen näitä vähän niin kuin harvakselta, että mitä kaikkea pöljää me täällä silloin aikana tehtiin. Ysiluokalta oli tosiaan rempassa ja meillä olisi tuossa pihalla tuollaisessa parakissa jonkun verran tuntee myös uskonnon tunnit ja meidän rakas uskonnonopettaja lähti hakemaan jotain kalvoja tai vastaavia, niin saatiin sitten neronleimaus vetästä se piirtoheiti siihen oveen eteen ja kiivetä ikkunasta kaikki ulos. Ja siinä oli sitten vähän säätöä, että miten sinne luokkaan enää kukaan sen jälkeen pääsi sitä avaamaan. Ja mulla on sellainen mielikuva, että me olisi vähän niin kuin koko luokka jääty siitä jälki-istuntoa selventää tätä tekemistä. Mutta tällaisia neronleimauksia aina välillä sit syntyi kyllä, mutta hyvällä hengellä kuitenkin. No tämä on ollut, Peltolan koulu on ollut mulle toinen koti. Mä annoin parhaani. Ihan mä tein parhaani ja mä sain vastakaikua. Mä sain vastakaikua myöskin esimiehiltäni, esinaisiltani ja tämän mä haluan sanoa hyvin korostetusti. Mulla on meidän tyttöjen liikunnan opettaja Ritva Lumio, oli 23 vuotta apulaisrehtorina täällä koulussa ja mun lähin työkaveri. Ja meillä synkkasi niin hirveän hyvin Ritun kanssa, että me monta kertaa päivän päätteeksi jäätiin kouluun pohtimaan,
mitä on tapahtunut. Ja puitiin sitten sitä ja todettiin taas, että joo, tohon on puututtava, tohon ja tähän ja niin edelleen. Ja kerran oli esimerkiksi, oli muistaakseni 3 tyttöä, jotain 8-9-luokkalaisia. Ne oli tehnyt jotain, en muista mitä, mutta sitä puitiin sitten niin, että Ritu ja minä, niin kuin usein, me oltiin kaksikkona ja sitten ruvettiin jututtamaan. Ja yritettiin viedä sitä asiaa niin, että se tulee, puhutaan, uskalletaan puhua suoraan. Niin sitten siellä lopuksi, kun se tilanne lämpeni ja suli, niin yksi niistä tytöistä kysyi meiltä, että hei, rakastatteko te toisianne? Se oli kauhean kaunis kysymys. Se oli ihan vilpitön kysymys. Ja me sanottiin, totta kai me rakastetaan toisiamme. Mutta me ei rakasteta sillä tavalla, kuin kotona rakastaa isi ja äiti. Vaan me rakastetaan toisiamme sillä tavalla, että me kunnioitetaan ja me tykätään toisistamme. Koska me osattiin se homma. Ja tämä oli sellainen, että mä tiedän, että meidät koettiin opettajakunnassa, oppilaiden piirissä ja sitten myöskin vanhempien piirissä. Me oltiin niin kuin Peltolan nuorten äiti ja isä. Hyvin se on vaikuttanut tulevaan uraan, kun mä olin sitten niin kuin yksi uravaihe, niin olin ammattijääkiekkoilija ja mä olin siihen aikaan, voi sanoa, että ei ole kehumista, mutta olin Suomen varmasti ikäluokkani paras jääkiekkoilija siihen aikaan ja mun mielestä Peltola tuki hyvin sitä toimintaa, sitä mun urheiluuraa kanssa, mutta tietysti mä sain opiskelutkin kohtuullisesti tehtyä ja siihen kannustettiin ja se on auttanut mua kyllä omasta roolistaan se Peltolan koulu mua sekä urheilussa että sitten myöskin näissä muussa opiskelussa, että niin kuin jos mä oikein muistan, niin mä taisin saada semmoisen tsempparin stipendi, kun mä nostin sitä keskiarvoa ja vaikka helposti olisi ajatellut sillain, tai ajattelin, että urheilu ja muut asiat häiritsevät vähän sitä koulunkäyntiä, mutta kyllä se koulunkäynti siinä ihan hyvin tuli rinnalla mukana ja semmoinen, kyllähän siitä on sitten ollut apua myöskin tuossa kasvamisessa aikuisuuteen ja jatko-opiskeluissa ja sitten ajatellaan, että onhan siellä tietysti suoria tai välillisiä vaikutuksia myöskin, että sinne työuralle, että mä tein sen jääkiekkouran jälkeen, niin olen sekä tehnyt nuorten parissa töitä, että sitten ollut tuolla liike-elämässä ja pärjännyt siellä kohtuullisen hyvin, että joo, Peltola auttoi näissä molemmissa prosesseissa siltä omalta osaltaan, että